Kirjoitetaan nyt ohjelma, joka lähettää SOS-signaalin. Eli 3 lyhyttä, 3 pitkää, 3 lyhyttä. Ja olen tässä jo valmistellut pinmodea, eli valo on kytketty pinniin 2 ja on outputtina. Ja tässä luuppi alkaa. Kirjoitetaan ensin high ja 0,2 sekuntia, sen jälkeen puoli sekuntia taukoa. Ja nyt kun haluamme 3 näitä, voimme kopioida. Eli 3 lyhyttä ja tämän jälkeen 3 pitkää. Ja muutamme tämän arvoksi vaikka 800. Ja kopioimme taas 2 kertaa, jolloin meillä on 3 lyhyttä, 3 pitkää ja vielä lopuksi 3 lyhyttä. Koodista voi tulla aika vaikealukuinen, ja tässä huomaa hyvin, että kannattaa käyttää kommentteja. Ja niin edespäin. Jos haluamme tätä muokata ja ehkä käyttää toista pinniä, niin meillä on paljon muokkaamista edessämme. Ja tämän takia kannattaa aina käyttää muuttujia. Jos haluamme tämän kakkosen sijaan käyttää muuttujaa, kirjoitetaan ihan tänne ensimmäiseksi integer eli kokonaisluku. Ja vaikka valoportti. Ja annetaan sille arvoksi 2, koska nyt käytämme pinniä 2. No niin, ja lähetämme sen Arduino-kortille. Ja hyvin toimii, paitsi että laitetaan vielä lopuksi vähän pidempi tauko. Jos haluaisimme muuttaa näiden valosignaalien pituutta, meidän pitäisi taas ruveta muokkaamaan jokaista riviä. Ja sen takia käytetään taas integer ja lyhyt. Lyhyt voisi olla mieluummin 100 kuin 200, mikä meillä on nyt. Ja pitkä voi taas olla 800. Ja tauko näiden signaalien välissä voi olla tuo 500. Ja nyt taas muokkaamme. Ja nyt lähetän sketsin taas Arduino-kortille.
Ja nyt valosignaali näyttää tosi hyvältä. Jos haluan vielä muutella ja kokeilla, tämä on hyvin helppoa. Muutan vaan arvon yhdessä paikassa, lähetän sketsin ja saan heti kokeilla, oliko tämä vaihtoehto parempi. Mutta näin pitkää ja näin paljon toistamista voi tehdä toisella tavalla.